Niin, ollaan jo lähellä juurta. Hellu istuu maassa, Ranne kakkosena, Henri tekee jälkiä keulilla. Vielä on pitkä matka pojalla tultavana. Korkeutta 5555. Leiri pykälässä aika kovassa tuulessa pystyteltiin. Rannalta ja Vellulta karkas teltan suojapussi. Se on jo aika kaukana. Henri, Lauri, Vellu ja Rane lähtivät heti yläleiriin päästyämme kiipeämään päätavoitetta. Vellu ja Rane joutuivat kääntymään kylmyyden ja tuulen vuoksi takaisin noin 6 kilometrissä. Henri ja Lauri jatkoivat ja saavuttivatkin huipun. Onneksi, sillä kuultuamme poikien huipulla tapahtuneesta onnettomuudesta, päätimme vaihtaa vuorta. Olihan päätavoite jo kiitetty. Kukaan ei halunnut riskeerata lumilipan toista romahtamista. Lauri ja Henri palasivat huiputuksen jälkeen leiriin, jossa kuumat teemukilliset sekä 6 höröllään olevaa korvaparia odottivat. Ja sinne ei sitten kannata välttämättä mennä ihan huipulla sitten. Me vähän madallettiin sitä huippua. We had a small epic on the summit. 6,350 metriä. Se on muutenkin se itä huippu, niin aika perheisesti. Siinä on semmonen ihan saatanan jyrkkä slope, joka niinku tippuu sitten sinne. Mennään Salavuoreen. Ja sitten taas toisella puolella on se lumilippu. Se niinku oli ihan hullun kuuma. Me mentiin sitä niinku poikittain sillä joku 10 metriä siitä yläreunasta alaspäin sillä lailla, että ei vittu, että mitähän tässä käy. Sitten just kun tajuttiin, että tossa on huippu, okei, että vedetään joku 5 metriä siihen. Niin se oli niinku just, oltiin niinku siinä huipulla. Joo. Niin silloin se mä oon nousumaan siihen pystyyn, että alkaas tuulettaa. Hui säätön. Ja sitten kun mä pääsin sieltä ylös, niin sitten vaan niin vitusti äkkiä sieltä pois, kun vaan ikinä päästä. Köysi pitkäksi. Se oli hyvä, kun mä pidin sitä hakkua. Mulla oli semmonen olo, että mä tiesin, että se kiristyi, kun tunsin, että se kiristyi se köysi. Mutta että kun se hakku oli semmosessa höttölumessa, niin itse sillä lailla poikittaa, että jalat toisella puolella ja vatta toisella puolella siinä harjantana. Sitten mä huusin Henrille, että köyskö sun? Mä vaan kysyin sulta jotain. Mikä mut pysäytti? Se tipahdiks sä jollekin hyllylle tai jotain? Sä pääsit sit kiipeä siitä jotain lunta ja jäädä. Se oli sen verran löysä. Tai joo. No niin, päätavoite täytetty. Joo. Nyt vaan perusleiri oman kali.
saapuu Andrein köysistä 5720 metrin korkeuteen. Lare Laakamies saapui piippuhyllylle. Sihisee. Ja siellä PMS Harjanne, eli Arjanne. Päätavoitteen jälkeen päätimme seuraavan aamuna valloittaa viereisen 6013 metriä korkean vuoren. Henri. Arjanne. Vellua. Moi. Hei äiti. Täällä ollaan. Where you go? Tästä kivistä sitten ylös. No, täällä ollaan. Kuudes tonnis. Vittu, näkyykö tästä mitään? Hello, mom. Good. Ehkä itsestäkin poikkeuksellisesti. Nyt vaan turvallisesti. Alas. Moi moi! 6 tonnissa ollaan. Pikki on tässä. Hyvät on maisemat. Hyvät on lumilipat. Varsinainen huippu on tuolla, mutta sinne ei uskalla mennä, koska siellä on vitumoinen lumilippa sielläkin. Aurinko paistoi kuumasti ja kakkosköysistölle tuli kiire alas, sillä lumirinne pehmeni uhkaavasti. Kiipeäminen alempana oli noin 45 asteista jäätä, ylempänä noin 60 asteista tiukkaa lunta. Reitin kruksina oli noin 20 metriä korkea pystysuora kivinen osuus. Äkki pääsi turvallisesti alas. On sielläkin joku. Pirkkamies sanoo kyllä. Telaketjun korjaa ja Erssi. Kumbre! Hei! Siitä se on, Jet Boil. Todistetusti kolme jätkää tulee semmosella toimeen 5,5 kilometrin korkeudessa jäätiköllä. Taas on rankka päivä takana kiipeämässä. Tullaan takaisin ABC:ssä 5500 metrissä. Kalli näkee merkkiä unia. Moro, äsken mitattiin pihinäarvoja ja näyttää siltä, että ollaan kuolemassa pikkuhiljaa. 2 vuoroa peräkkäin töitä. Liikaa. Mä oon ihan paskana. Aurinko paistoi hienosti jäätikön reunan takaa. Tässä meidän sherpa, Henri. Ja hyvä meininki. Lantio ees taas. Mikä? Lantio edes takaisin. Tässä nähdään livenä.